No niin, ja nyt on tultu tämmöiseen kohteeseen, missä on erilaisia tiloja. On tämmöisiä majoitustiloja. Ja sitten on tämmönen käytävä, josta päästään tänne pirtin puolelle. On tämmönen vanha ajan komia pirtti. Ja sitten täältä löytyy hieno uuni. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin täällä on sitten vielä keittiö. Ja keittiöstä kun mennään eteenpäin, niin sitten löytyy vielä toinen majoitustilo. Eli tämmöisessä tilassa seikkaillaan. Tää on aika idyllisen näköinen paikka. Vallan mainio. Nyt kun aletaan kuvaamaan tiloja, niin yksi semmoinen pieni ongelmahan siinä on, että mitenkä alkaa niitä rajailemaan ja sitten miten saa nuo seinät suurin piirtein suoraan. Siinä hommassa auttaa aika paljon, kun laittaa ruudukon tuohon kameran näkyviin. Ja Applessa se löytyy, kun menee asetuksiin, niin täällä on kamerakohta. Ja täältä sitten valikosta löytyy tämmöinen kohta kuin ruudukko. Niin sen ruudukon kun laittaa päälle, niin sen jälkeen meidän näkymä muuttuukin niin, että meillä on tommonen pieni ruudukko, niin siitä pystyy hyvin päättelemään, että onko kamera suorassa seiniin nähden. Ja sitten voi käyttää sitä apuna myöskin sommittelussa. Usein on aika hyvä aloittaa tämmöisistä isoista näkymistä, eli ottaa yleiskuva. Ja siihen joko tämä yksinkertainen linssi tai sitten tämä vielä laajempi linssi on ihan hyvä. Joissain jutuissa tämä laaja linssi niin korostaa ehkä liikaa etualaa, eli tässä esimerkiksi tuo pöytä alkaa muuttua aika pitkäksi, mutta toisaalta se ehkä sopii tähän ympäristöön aika hienosti. Tässä tulee tuo katto esimerkiksi näkyviin mukavasti, tuon hienot rakenteet. Tässä mä kattelisin, tai yleensä aina kun kuvaan kuvia, niin katson aina noita reuna-alueita, eli oikealla puolella tuo tolppa menee tolleen mukavasti rajautuu, ja sitten vasemmalla puolella tuo valkoinen uuni jää tuonne rauhallisena rajauksena. Sen lisäksi varmistan, että kamera on suorassa, eli sen voi katsoa noista reuna-alueista tai ylipäänsä suorista linjoista, että jos se kamera johonkin suuntaan kallellaan, niin silloin ne seinät alkaa kaatua johonkin suuntaan. Ja niin kuin tässä nyt kun katsoo oikealla puolella olevaa tolppaa esimerkiksi, se on suorassa. Ja samoin tuo uunin vasen reuna on suorassa. Samasta kuvakulmasta kannattaa ottaa myöskin toinen kuva sitten, tai ainakin toinen. Eli tässä mä käyttäisin nyt taas peruslinssiä ja tarkkailisin taas samoja asioita, eli noita reuna-alueita ja miten se rajaus menee siinä. Niin tämä peruslinssi, niin se on aika kiva silmälle, kun siinä ei vääristy mitkään muodot näissä tiloissa, eli se ei kaada niin pahasti seiniä kuin esimerkiksi tuo laaja kulma, että tällä kannattaa kuvata aika paljon. Ja yleensäkin kannattaa kuvata aina useampia ruutuja siitä kohti, missä sä seisot, niin sitten voi jälkikäteen valita sitten ne, mitkä haluaa käyttöön. Mieluummin liikaa kuvia kuin liian vähän. Mutta aina tietysti harkiten se kuvaus, että ei räiski joka suuntaan, mitä sattuu, vaan aina katsoo sen rajauksen tarkkaan sille, että se on semmoinen kuin itseä miellyttää. Tätä näkymää voisi sitten vielä katsoa vähän toisesta suunnasta. Mennään tuonne vasempaan pikkusen ja nyt päästään eroon tuosta pöydän pinnasta ja päästään vähän erinäköiseen sommitelmaan. Tämä voisi olla yksi näkökulma, mutta sitten voitaisiin siirtyä vielä vähän vasuriin ja katsoa tätä ikään kuin sen ihmisen silmin, joka tulee tähän tilaan. Eli nyt me ollaan siellä vinkkelissä, missä ovi on. Ja tämä on ihan hauska näkökulma. Nyt kun tästä napataan kuva, niin nähdään, miten tässä nuo seinät on nyt vähän killillään vähän joka suuntaan. Eli tämä on se, mikä joskus häiritsee, ei aina. Joskus tämmönenkin kuva on ihan jees. Mutta voi tietysti yrittää sitten kameraa kallistelemalla niin kuin muuttaa kuvakulmaa silleen, että se olisi niin, että seinät on suorassa. Hypätään kuitenkin tänne toiselle puolelle uunia ja ruvetaan samalla tavalla katselemaan tätä yleisnäkymää ensin tästä. Ja otan tuon laajakulman taas käyttöön ja vasemmalla puolella rajailen ikkunan karmia, että se jäisi sinne mukavasti ja oikealla puolella taas tuo uunin reuna.
Ja sitten koetan saada ne molemmat sivut aika lailla suoraan ja kohtuu hyvin tuossa onnistukin. Tässä isossa laajakulmassa on toki ihan hauskaa se, että tulee aika voimakas tuo tilavaikutelma, mutta samaan aikaan nuo mittasuhteet aika vääristyneitä, koska esimerkiksi tuo vasemmalla oleva pöytä, niin se vääristyy aika lailla omituisen näköiseksi. Ja samalla tavalla nuo etäisyydet tässä tilassa on vähän vääristyneitä. Tila näyttää suuremmalta kuin se onkaan ja nuo kauempana olevat asiat näyttää pienemmiltä kuin ne oikeasti ovat. Eli kannattaa aina myöskin sitten sen jälkeen kun laajan kuvan ottanut, niin ruveta zoomailemaan tällä toisella linssillä sitä ainakin sillä ja katsoa, että minkä näköisen kuvan sillä saisi siltä samoista jalansijoista näkyviin. Tässä samalla voi sitten vähän säätää tuota valoisuutta, eli tarttumalla tuohon aurinkoon niin voi vähän vaalentaa koska tärkeintähän on kuitenkin tuo sisäpuoli eikä se mitä tuolta ikkunasta näkyy. Sitten kun tuo ruutu on valmis, niin voitaisiin kääntää vähän samalla jaloilla pikkusen toiseen suuntaan ja taas nostetaan vähän tuota valotusta, koska kamera aina mittailee semmoisen keskiarvovalotuksen, niin me vähän nyt nostetaan tuota vaaleammaksi, jotta toi sisäpuoli näyttää mielenkiintoiselta. Ja tässä taas mä oon katsonut noita reuna-alueita, eli vasemmalla puolella on tuo ikkunankarmi taas suorassa ja oikealla puolella toi toinen nurkka jäi sinne silleen mun mielestä kivasti. Kamera on pikkusen kerrossa, mutta taas tätäkin voi jälkikäsitellä tai sitten ottaa toisen ruudun sille, että varmasti kaikki on suorassa. Ja tää on varsin käyttökelpoinen kanssa. Eli kannattaa aina samoilta jalansijoilta kuvata useampi ruutu ja sitten jälkikäteen valita vasta se, mitä haluaa käyttää. Aina kannattaa myös ottaa pystykuvia, eli sitten vaan kamera toisinpäin ja katselemaan samoilla periaatteilla kuin noin vaakakuvatkin. Eli katselee taas niitä reuna-alueita, jätän tuohon oikealle tuon uuninkyljen ja vasemmalle sitten jää tuo ikkunan karmi. Alright, sitten voitaisiin ottaa vielä yksi tämmöinen laaja kuva. Tässä mä käytän nyt tuota ruudukkoa tuon hirren kanssa silleen, että saan tuon kuvan suoraan. Ja katson taas noita reuna-alueita. Sitten tuossa melkein suoraan kamera edessä on tuo yksi ovi, mikä on aika hauska, kun sieltä näkyy seuraava tila. Eli aina kannattaa katsoa tämmöisiä tilajuttuja, että miten ne jatkuu toiseen tilaan. Ne on aina mukavia. Taas tämän laajimman kuvan jälkeen mä rupeisin zoomailemaan tätä niin sanottua peruslinssiä ja alkaisin katsella, että mitä kohtaa mä taas tuonne sivuille jättäisin poikki menemättä. Eli alkaisin tuijottelemaan taas niitä reunoja ja nappaisin tuosta tommosen, missä toi rajautuu tuohon kaapin reunaan ja sitten tuo saa mennä poikki toi taulu tuossa vasemmassa reunassa. Ja mun mielestä tää tiiviimpi kuva on aika kiva tälle tilalle. Se antaa sille ehkä niinku enemmän semmoista niinku normaalin silmän näköistä tuntua. Eli kannattaa aina kuvata näitä yleisnäkymiä sekä sillä ihan laajimmalla että sitten tuolla niin sanotulla normaalilinssillä, jotta sulla on mahdollisuus sitten tehdä erinäköisiä vaihtoehtoja niistä näkymistä. Joo, siirrytään sitten seuraavaksi tuonne yksityiskohtien piiriin. Okei, sitten jos mennään, että haluttaisiin tämmöinen yksityiskohtakuva vaikka tuosta ruukusta, niin tämä tavallinen kuva-asetushan on, sillä saa ihan hauskan periaatteessa, mutta siinä on yleensä se, että siinä ei ole kauheasti tunnelmaa, kun joka paikka on terävä. Niin se ei silleen näytä samalta kuin vaikka jos olisit kuvannut sen järjestelmäkameralla. Mutta sitten kun otetaan toi muotokuva-asetus, niin sittenhän asiat alkaakin muuttua. Sehän onkin aika hauskan näköinen, kun se menee sumeaksi tuo tausta, niin siihen tulee ihan eri tunnelma heti. Ja nyt, että millä korkeudella se kamera on, onko se näin? No, sieltä tulee tuo takapöytä vähän turhan aggressiivisesti, mutta kun lasketaan kameraa vähän alemmas, niin sen pöydän osuus siinä kuvassa vähenee. Noin. Ja sitten kun katsotaan tuota ikkunaa, niin nythän se menee tuossa keskellä ikkunaa tuon ikkunan paikka. Voitaisiin siirtää kameraa vähän oikealle, jolloin se jää tuonne reunaan kivasti tuo ikkuna. Noin esimerkiksi, niin silloin tuo yksi tulppa, ne tulee tuohon mukavasti tuohon reunaan. No nyt tuossa keskellä kukkarukku ei ole oikein
silleen niin kuin hauskan näköisesti mitään kukkaa. No voitaisiin vähän pöyhiä kukkapuskaa. Saataisiin joku hauskan näköinen tähän keskelle. Olisiko toi tuolla? Onko se vähän hassun näköinen yksilö? Olisiko tossa mitään tolkkua? Miten se nyt näyttää? Oho, sieltä lähti yksi. Toi voi olla periaatteessa tuolla tippuneena tuonne pöydällekin. Se voisi rikkoa vähän liian stabiilia juttua. Joo. Sehän näyttää ihan hauskalta nyt. Tuo yksi oikein puolimainen kukka on vielä vähän liian reunassa, niin otetaan sitä vähän tonne taaksepäin. Noin. Millä se nyt näyttää? Joo. Ei hassumpi. Nyt jos oikein vielä sitä viimeistellään, niin mä ottaisin ehkä vielä tätä oikeanpuolimmaisesta kukkaa niin, että se ei... Äsken se oli vähän ton pianon kanssa samassa linjassa, niin nyt se on vähän omissansa. Joo, aika kivahan se alkaa olla. Se on nyt tämmönen keskeissommittelu, mikä toimii tämän tyyppisissä yksityiskohtakuvissa aika kivasti. Ja nyt kun katsotaan noita linjaviivoja, niin tuo takaseinän viiva on mun mielestä se tärkein tossa, että se olisi vähän niin kuin suorassa. No noita tulppaneja nyt voi sitten taas edelleenkin vähän muokata silleen, että toi ei olisi ihan niin tuon valkoisen kanssa linjassa. Käännetään sitä pikkusen. Joo, se on kivempi noin. Tökätään terävyys johonkin, mihinkäs me se haluttaisikaan. Joo, olisiko se tuo kukka tossa? Siitä voisi ottaa kuvan. Sitten voi testata näitä erilaisia valoja, että miten ne toimii tässä jutussa. Nämä on aika mielenkiintoisia. Katsotaan, miten tuo lavavalo käyttäytyy tuossa. Se ei oikein tunnista, kun tää on ihmisiä varten tehty tää. Joo, ei nämä muut oikein tai toimia nyt tähän oikein, mutta tuo luonnollinen valo oli aika hyvä tässä. Ainakin mun mielestä se näyttää aika kivalta. Joo, se on aika hyvä. Tuolla oikeanpuolimmaisen tulppaanin takana on vielä tommonen kirjapino, mikä näkyy siellä vähän tommosena mustana möykkynä, niin jos vielä haluaisi oikein hifistellä, niin kävisi sen muuttamassa pois sieltä, mutta me ei nyt lähdetä tällä kertaa siihen. Ja tämmöiset yksityiskohtakuvat on aina kivoja, ne luo vähän tunnelmaa siihen kokonaisuuteen. Näitä yksityiskohtiahan löytyy sitten monenlaisia. Täällä on tämmöinen separaattori, joka näyttää täältä kulmasta tämmöiseltä, mutta tää on aika tylsä. Siellä näkyy kaikkea ylimääräistä. Joten mennään taas polviasentoon vähän alemmas, jolloin saadaan häivytettyä nuo takana olevat asiat aika lailla. Ja sitten voidaan taas katsoa vähän, että miltä toi muotokuvamoduus näyttäisi. Ja sillä saadaan taas takajuttua vähän blurrimmaksi. Se on aina tietysti makukysymys, että onko se sitten loppujen lopuksi hyvä vai huono asia, että käyttää tätä, mutta sitä kannattaa aina testata. Ja sillä saa taustaa vähän blurrattua, niin kuin nyt tuosta näkyy. Eli ihan oman mieltymyksen mukaan, että käyttääkö tätä vai eikö käytä. Kuvausmoodia siis. Yksityiskohtia kannattaa aina kuvata paljon. Sitten voisi katsoa tätä separaattoria vähän toisesta kulmasta. Se kannattaa kans aina, että katsoo vähän eri kulmista eri asioita. Ja nyt kun mennään tästä kulmasta kattoon, niin saadaan tuohon taustaan vähän etäisyyttä. Ja sitten valo on ihan toisen tyyppinen, kun meillä on tuo vastavalo tuolla ikkunassa tuolla takana, niin siitä tulee ihan eri tunnelma tästä jutusta. Ja sitten taas ruvetaan miettimään, että
käytetäänkö sitä muotokuva-asetusta kenties vai ilman, että kumpi niistä nyt sitten on parempi, tuo tavallinen, mikä äsken otettiin, vai sitten tämä, missä tuo tausta menee vähän blurrimmaksi. Ja niin kuin sanoin aikaisemminkin, niin se on sitten ihan oma maku, että kumpi on parempi. Oikealla siis niin sanottu tavallinen kuvamoodi ja vasemmalla on se muotokuvamoodi. Muotokuvamoodi aina välillä tekee semmoisia omituisen näköisiä siitä taustasta ja ei kauhean realistisen näköisiä kuvia, mutta tuossa esimerkiksi se toimii aika hyvin. Ja sitä voi käyttää sitten, jos sitä kokee saavansa jotain ekstraa niihin kuviin. Tiloja kuvatessa aina näkymme tilasta toiseen aina hauskoja. Tässä on 3 esimerkkiä. Ensimmäinen tällä yksinkertaisella kameralla. Ja rajattuna tolleen, että toi ovi on tuossa kehyksenä. Sitten aletaan pikkusen peruuttaa taaksepäin ja vaihdetaan kamera tuohon kakkoskameraan. Eli näkymä on pikkusen erilainen. Nyt mä jätän vähän tonne sivuille tuota rekvisiittaa, mikä tässä tapauksessa nyt ei ole ihan niin hirveän hienon näköistä, mutta se on kans ihan kiva, kun jättää sinne rekvisiittaa näkymään tuohon sivuille. Ne tuo siihen sitä elämän makua siihen kuvaan mukaan. Ja sitten seuraavaksi mennään vielä vähän taaksepäin ja vaihdetaan tuo 3 kertaa zoomikamera ja katsotaan, pikkusen siirretään tuota kuvakulmaa, että saadaan nuo tynnyrit kautta, mitä ne nyt onkaan tuolla takana, ja sitten mitataan valo tosta. Ja säädetään sitä sille, että se on itselle sopiva. Ja taas on niinku saatu 3 aika lailla erilaista, erinäköistä ja tunnelmaista siitä samasta niinku tavallaan kuvavinkkelistä. Ja nämä ovet kehyksinä on tosi hauskoja kuvia. Niitä voi sitten kehitellä aina, että mihin suuntaan sitä lähtee viemään, kuinka kauaksi menee sitä ovesta ja mitä laittaa näkymään sitten sieltä tilasta, mihin se ovi johtaa. Että ne on varsin hauskoja. Ja tässä näkee tosiaan tuo vasemmanpuolimainen on sillä kaikista niin sanotusti pisimmällä optiikalla otettu, jolloin siinä nuo etäisyydet on ihan erinäköisiä kuin esimerkiksi tuo kaikista oikeammaisemmalla oleva, joka on sillä niistä kaikista laajakulmaisin, eli niin sanottu normilinssi. Eli tuo pöytä näyttää olevan paljon kauempana ja tuo käytävä sinne näyttää paljon pidemmältä. Eli näissä eri optiikoissa on hyvin erityyppinen se luonne sitten, kun sä alat tekemään niitä kuvia. Eli kannattaa niitä käyttää ja tutustua ja kokeilla ja sitten pikkuhiljaa saat kiinni, että missä sitä kannattaa käyttää mitäkin niistä optiikoista. Näissä mun esimerkkikuvissa nyt on pikkusen seinät killillään sinne tänne, mutta kun teet itse näitä, niin sitten katso, että ne seinät on mahdollisimman suorassa, kun otat noita kuvia, niin silloin ne on rauhallisia, miellyttäviä katsella ne kuvat. Ja jos sulla on osaamista, niin sittenhän niitä voi jälkikäsittelyssä totta kai oikoa noita linjoja suoraksi, koska niitä on aina sitten miellyttävämpi katsella niitä kuvia, jos niissä on ne linjat suorassa näissä tämmöisissä tilakuvauksissa. Sitten tämä idyllinen vihreä huone. Tässä mä lähtisin sommittelemaan niin, että tuolla oikealla puolella jää tuo verhoreuna ja vasemmalla puolella tuo lipasto silleen mukavasti sommitellullisesti, että sitä tulee rauhallinen kokonaisuus. Ja siihen tulee mukava tommonen syvyysvaikutelma. Ja sitten mä ottaisin pystykuvaa, ja tässä huoneessa tämä pystykuva on oikeastaan melkein kivemman näköinen kuin tuo vaakakuva. Siinä kun laittaa nuo kattopalkit suoraan ja katsoo, että tuo matto on myöskin suurin piirtein suorassa suhteessa kameraan, niin siitä saa aika tasapainoisen ja kivan sommitelman. Ja tuo ikkuna jää vielä tosta. Sinne tulee se, että se tila jatkuu siellä niin kuin ulkopuolella ja oikealla kädellä vielä jää tuo toinen ikkuna silleen mukavasti, niin tuohon tulee tommonen kiva avara tunnelma tuohon kuvaan. Ja täältä nurkasta löytyy tämmönen hieno keltainen tuoli. Ja nyt mä katson tätä suurilla jaloilla, mutta kun mä laskeudun vähän alemmas, niin toi lattian pinta-ala suhteessa tuohon kuvapinta-alaan, niin se vähän pienenee ja saadaan sitä vähän dynaamisempi tuosta sommittelusta. Ja pelaan ton keltaisen tuolina ton taulu, joka on tuolla yläreunassa, ja sitten tuon ikkunan rytmillä ja sitten vielä noin sängyn päädyt ja toinen sänky tossa, niin tuohon saa hauskan tommosen aika kiva jännitteisen sommitelman.
tämmöisiä kannattaa katsella, missä näkyy hienoja värejä, joiden kanssa voi leikkiä ja muotoja ja niin poispäin. Niistä saa hauskoja pieniä kokonaisuuksia. Tässä kun tätä viimeistelyä tälle kuvalle katsoo, niin toi tapettien noi kuvioitten, että ne olisi ihan suorassa. Ja toi ikkuna tietysti sitä mukaan myöskin samalla suorassa. Ja sitten noi sängynpäädyn pinnat olisi myöskin ihan suorassa. Niillä, jos ne oikaisee tai jos ne saa kameralla laitettua ihan suoraan, niin se kuva jämäköityy entisestään. Semmoisissa pienissä yksityiskohdissa kannattaa olla huolellinen, ne vaikuttaa sitten siihen, että se ei riitele silmään mitenkään. Ja vielä jos tätä kuvaa purkaa vähän, niin tuon keltaisen jakkaran tuo selkänoja on sopivasti tuossa valkoisen verhon päällä sillä tavalla, että se ei mene mistään kohti sen veronreunan yli, vaan se rajautuu mukavasti sitä valkoista vasten. Yläreunassa tuo verhon tangon linja on aika lailla kivalla kohti, sinne jää mukavasti vihreätä tapettia tuolle yläreunaan. Ja sitten toi oikeanpuolimainen verho jää vielä rajaamaan tuota kuvapintaa tuolla sopivasti, että se ei pääty tuo oikeanpuolen kuva valkoiseen ikkunaan, vaan se päättyy tuohon ikkunaverhoon, jolloin se antaa sille ryhdikkyyttä sille kuvan oikealle laidalle. Ja samoin tuolla alareunassa nuo siniset patteriputket, mikä on tosi hauska yksityiskohta, niin ne on kans aika kivalla kohti tossa, ja nekin jos vielä olisivat ihan suorassa, niin sekin toisi tuohon kuvaan ihan omaa juttuansa. Mutta kaikilla tämmöisillä pienillä yksityiskohdilla on aika paljon merkitystä sitten, kun katsot sitä lopputulosta, että onko se miellyttävä vai mikä siinä kaihertaa tai ei kaiherra silmää. Niin kaikki tämmöiset pienet yksityiskohdat, ja varsinkin jos ne sijaitsee siellä kuvan reuna-alueella, niin jos ne menee hankalasti poikki, niin ne yleensä on semmoisia, mitkä kaihertaa silmää, vaikkei sitä heti huomaiskaan. Mutta sitten kun alkaa tarkemmin tutustumaan siihen kuvaan, niin sitten huomaa, että niin tuolla on tuo ja tuolla on tuo ja tuolla tuo menee tolleen poikki. Niin kaikkeen semmoiseen kannattaa kiinnittää huomiota. Ja ei muuta sitten kuin onnea ja menestystä kuvauksiin.